Me tässä ihastellaan vielä pitkän tovin tämän illan aikana, mutta nyt ihastellaan miesten 400 metrin aitoja. Ja tämä onkin sellainen laji, jossa kyllä seurattavaa riittää. Jo tämä tulosluettelo kertoo, tai lähtölista kertoo siitä, että kovia miehiä on Oskari Mörö saanut rinnalleen starttiviivalle tähän kilpailuun. Ei vähiten Rasmus Mäki, parin vuoden takainen EM-hopeamitalisti Zürihistä, Patrick Dobek, Oskari Mörön kilpakumppani niin 22-vuotiaiden Euroopan mestaruuskilpailusta kuin Euroopan mestaruuskisoissa. Voitti viime vuonna siis juuri 22-vuotiaiden Euroopan mestaruuden ja tällä kaudellakin 49.01. Michael Bulthiel, totta kai belgialainen, on lähes 49 sekunnin alikin pystynyt juoksemaan. Missä kunnossa on belgialainen tänään, mutta Dobek ja miksei Sebastian Roger, totta kai pari vuoden takainen hopeamitalista 22-vuotiaasta, herkullinen kilpailu alkamassa. Eurooppa-tilaston 3, Dobek, 5, Mäki, 9, Roger ja 13 Bulthiel tässä paikalla, joten kyllä tässä niin mitellään EM-finaalitasolla ja Oskari saa arvoistansa seuraa tässä. Dobekista sanoit, että 22 Euroopan mestari, mutta kyllä vuoden 2015 kovin saavutus ehdottomasti oli se, että mies kampesi itsensä maailmanvalioiden sekaan maailmanmestaruuskilpailujen finaaliin. Juoksi välierissä Pekingissä huikea ajan 48.40 ja oli M-finaalin 7, joten todella kova kaveri on siinä Oskarin ulkopuolella kirittämässä. Jos tästä top 3 menee Oskari, niin silloin ilman muuta niin voidaan sanoa, että ei Euroopasta 8 kovempaa kaveria löydy, että silloin Oskari on semmoisessa EM-finaalivauhdissa. Tietenkin siellä sitten vielä yhtenä maalina, ei ehkä tässä juoksussa vielä, mutta viimeistä Euroopan mestaruuskisoissa täytyisi kääntää sitten se olympiarajakin, joka on 49.40. Ja miksei vaikka tänään jo hyvin harvoin Suomessa nähdään tällä matkalla näin kovatasoista kilpailua. Ja juuri tämä Dobek-Mörö-otatus ennen kaikkea on tosi mielenkiintoinen. Samanikäiset kaverit ovat, ja kehitys on mennyt tietyllä tavalla vähän eri polkua eteenpäin. Oskarin lonkkavaivat, pienet tekniikkamuutokset, vasen jalka edelle, aitotekniikan muutokset ja muut ovat vähän laittaneet sinne kapulaa rattaisiin. Nyt toivottavasti nämä kaikki on ylitetty ja nähdään kova juoksu. 400 metriä aidat lähtee liikkeelle. Vainiokaala, Cochrane, Mäki, Roger, Mörö, Dobek, Haman, Bulthiel. Ja sitten seurataan tiukasti, millä tavalla Oskari radalta 5 tässä juoksee. Alku on ainakin hyvin tasapainoinen. Ja Mörö tunnettuun tapaan, tuttuun tyyliin, ei höntyile ensimmäisellä 200 metrillä. Nytkin näyttää, että juoksu tulee erittäin tasapainoisesti. 200 metriä vielä matkaa tässä taivallettavana. Ja Dobekin aloitus, se näyttää kaikkein kovimmalta tässä vaiheessa. Sitten vähän ongelmia Dobekilla tuossa aidassa. Ja pientä kompurointia, pientä horjahtelua siellä on. Näin käännetään tähän etusuoralle, ei maalisuoralle. Aika kovalta takamatkalta joutuu nyt Mörö siellä vääntämään. Kuten näette, sitä Roger tulee erinomaisesti. Nyt Oskari loppuun saakka. Roger johtaa, Mörö puristaa loppuun saakka. Katsokaa Dobekia vaikeuksissa. Mörö puristaa. Mörö tulee, mutta niin tulee Haman tällä hetkellä. Haman on yllätys ykkönen ja loistavasti tullaan 49-46. Leroux Haman voittaa tämä, mutta katsokaa Oskari Mörön juoksua, miten jiirissä se on. Ei höntyile, ei hätäile, vaikka alkuun näyttää ennen viimeistä 150, että pieneltä takamatkalta joutuu tulemaan. Mutta tässä Leroux Haman Pretoriassa tällä kaudella jo 49-24 juossut eteläafrikkalainen on sittenkin yllättävän kova, mutta Mörön juoksu on erinomainen. Mörö paras eurooppalainen, voittaa Mäkin, voittaa Dobekin. Juuri ne kaverit, joita Euroopan mestaruuskilpailussa on kärkipaikoille povattu. Aivan loistava on nousu ja nyt mennään sinne 49,5. Loistava juoksu. Harmittava kymppä jää vielä tuosta olympiarajasta, mutta se korjaantuu pommi varmasti sitten tuolla Euroopan mestaruuskilpailussa. Mutta nämä päänahat, nyt kaverit muistaa, että ai perhana, siellähän on Oskari Mörö Suomesta vielä, että Rasmus Mäki juosi Madridissa muutama päivä sitten 49.04. Lähti tähän kisaan ehkä hienosena ennakkosuosikkina. Dobek on pikkusen takunnut, veti Puolan mestaruuskilpailussa vähän päälle 50, tulee nyt selvästi paremmin, mutta että Oskari jättää nyt puujälkensä tähän Euroopan mestaruuskisataistoon. Toki näiden miesten ulkopuolelta vielä muutama kova tekijä Sveitsistä ja Turkista tulee sitten taisteluun mukaan, mutta ilman muuta ja Suomesta Jussi Kanervo totta kai pitää noterata tähän, mutta olipa mahtavaa veto. Oli siinä jäi niin kovia kavereita taakse, että hatunnosto Oskarille. Antti Ruuskanen johtaa keihäskilpailua 82-16. Tässä Ihab Abderrahman hänen ensimmäinen heittonsa. Ihan sektorin, oikeahkoon laitaan yliastuttu 80 metrin paltteralla laskeutuu. Tulee Abderrahman tosi lähelle viivaa ja tuossa käy sitten viivan päällä ja
yli astuttu. Tässä nähdään hienon 400 metrin kilpailun tulosluettelo ja Dopek valuu sitten loppujen lopuksi jopa 6. sijalle. Erinomainen juoksi Oskari Möröltä vesikielellä kohti